Täällä Black siitä 2024 talviolympialaisten suurmäen kilpailu. Ja sieltä saapuu voittajamme Topias The Eagle Toivola. Topias, miten hyppy meni? Kyllä se hyppy kulkee. Hyppäsit juuri uuden mäkiennätyksen. Mitä mieltä olet tästä? Kneisselit toimi hienosti ja voitelu oli onnistunut. Helppoa tää on, kun Eltoksen hommannut huippuvarusteet. Miten teidän joukkueessa on otettu sinun menestys vastaan? Hienosti otettu, koko jengi painaa duunia tän eteen. Sinä olet kuitenkin joukkueen kirkkain tähti. Miten kommentoisit tätä? Jonkunhan ne mitallitkin on tuotava, mutta ei tähän kukaan yksin pysty. Täällä on joskus puhuttu hieman reilakaistakin pikkujouluista teidän firmassa. Onko näin ollut? No ehkä ei ole ollut. Ehkä ei ole ollut. Ehkä on, ehkä ei. Ihan normien mukaan menty. Onneksi olkoon Topias voitoista. Onko tähän loppuun vielä terveisiä sinne koti-Suomeen? Laittakaa juomat kylmään, nyt juhlitaan. Pasila, porilaisten marssi.